näy niinku niissä suuremmissa osassa ei näy edes apua. Siinä on vaan se eka rivi. Niin, että jos ne pitää sen. Onhan mä ne sähköpostiin. Ei, mutta auttaisiko se? Rien, ко мне! Ищи! Rien, ко мне! Ко мне! Ищи! Rien, ко мне! Ищи! Jos niin tässä Liinu Topio voisi lisätä hänen tulokseen. Niin se kuva ainakin on, minkä Eni otti niin se oli minusta kyllä. Mä kuvin siitä teille. Joku parempi tehty. Siis mä oon, ei noin 2 viimeistäkään ei olisi edes huomannut sitä. Kyllä ne sitten katsoisin todistuksen, kun mä olin sanonut se, kun jotkut ei sit tykkää siitä, että jos ne huomaa ja kaivaa sen sitten jostain. Mutta täytyy sitten katsoa, että sinne sit lähettää varmaan sit jossain vaiheessa sinne, jos se saisi sitten ihan oikein. Mä olin vähän laskenut, että mä olisin voinut sitä Lintulaksoa mennä se, kun se oli ilmoittanut sinne Liettuan testiin. Mä ajattelin, että olisi voinut mennä samaan kyydillä, mutta se on näköjään saanut paikan sieltä Suomen testistä. Ihan kiva sinne sitten yksin lähteä koneeksi. Mitä? Ei, se on viikkoa myöhemmin. No, siellähän on niinku leiri sitä ennen. Fabrizio pitää 4 päivää. Joo, mutta siellä on 4 päivän leiristä ennen, mutta en mä nyt, mä täytyy laittaa kyselyä tuolta tulla vaan 8 päiväksi. Eihän nyt koira jaksa mitään sitten enää 5. päivänä, jos sitä villinä siellä hiulataan, plus että se 4 päivän leiri maksaa 200 €. Siihen ei sisälly luonnollisesti vielä majoitukset eikä mitkään, vaan se on vaan se treeni. Ja kun muistaa millaista se, millaista se oli siellä. Niin. Näin on, että nyt täytyy laittaa silleen, että lähtisi sitten tiistain ja olisi siellä sitten. Eiku keskiviikko ja se on Kaunaksen lähellä. Siellä kun sinne ihan matkaa. Niin, keskiviikko olisi lähtenyt illaiset siellä ja sitten sen 16 ja perjantai. Ei mun mielestä, mä luulen, että siellä on pelkästään. Sekin oli mun mielestä täynnä, mutta en tiedä onko se sitten enää, kun se Lintulaksokin oli aika kevään sitten mua arveluttaa siellä, kun nehän, kun se Andussa pitää niin
niin kun ne kirjoittaa ja puhuu niin huonosti englantia, kun sitten siellä on niin majoitusvaihtoehdot, oli campingmajoitus tai joku semmoinen, no eihän semmoista nyt uskalla ottaa siellä, ei tiedä mikä semmoinen. Ja sitten oli niinku huone oli sitten niinku 10 € per enää, mutta kun mäkin sitten olisi ihan kiva tietää, että onko se sitten niinku oma huone vai